Joo, tästähän tulee lämmin hospitsi mulle. Ilta-aurinko vielä tossa noin alkaa paistaa ja tää on siis aivan voin sanoa, että semmonen 3,6 tähän hospitsi. Mennään tsiikaa ilta-aurinko. Joo, on. Tuolla olisi tuo toinen notskipaikka ollut, mutta kun se on vähän viileämpi. Tosi ei täällä nyt tuulikään, mutta ahaa, kyllä kelepaa. Joo, Niina oli kyllä ystävänen, kun antoi tämän tuota koodin, että mä pääsin tänne tuota niin, tulistelupaikkaan. Joo. Tässä varmaan illalla kuuluu sitten erilaisia ääniä sieltä täältä ja tuolta. Aika varma, että on. Ihan niin kuin kesä. Ihan on niin kuin kesä. Mulle kelpaa. Voi mahoton siis. Kuulette itse. Poikaset pääsikö siellä ihan. Kyllä luonto on sekaisin. Onko siellä poikasesta vai munatasta? Mutta päästy ne. Toukokuun mikä päivä nyt on 12. Minä katsoin, näinkö minä näkyjä, mutta tuohan sanoi tuo toinen moottoripyörä, mutta käkikukku tuolla. Tuolla, käki. Että on semmonen tapaus. Mones päivä nyt on? Toukokuu? Onko 15? Ei ole kuin 14. Käki ja pääskyset. Eihän sitä kukkaa usko tätä hommaa. Kaik on sekas. Thank you.
Jos 3 moottoripyörää on koolla, niin täälläkin on nyt kokkous. Moottoripyörä kokkoontuminen. Eikö sen mene silleen? Kovin on nyt hiljaa. Käätkin. Käkilinnutkin. Sanoo tämä pemarimies RT-mies käki kukku. On se uskottava, kyllä mä kuulin käen kukun takansa. Ihan on luontosekaisin. Toukokuun 15. päivä ja käki kukkuu. Käki siellä kukkuu. Teeret pulputtaa. Kuuletteko? No käki lakkas, mutta... Joo, kerkes mennä jäähä. Nyt sais avannon. Mut mulla on puuro tulossa tuolla justiin.